Mulla se ajatus terveydenhoitajan ammatista on lähtenyt ihan yläasteelta lähtien. Ehkä seurannut siellä kouluterveydenhoitajaa, ihaillut hänen työtään. Koko ajan on ollut selvänä se, että nimenomaan terveydenhoitajan identiteetti mun sisällä kehittyy. Että meidän koulutus sisälsi lasta odottavan perhehoitotyötä, koulu- ja opiskeluterveydenhuoltoa, lastenneuvolaa, työikäisen terveydenhuoltoa sekä ikäneuvolaa. Lisäksi opintoihin sisältyi eri työmenetelmiä, motivoivaa haastattelua, huolenharmaata vyöhykettä, mitä terveydenhoitaja voi käyttää sitten työelämässä. Meidän opintoihin on sisältynyt asiantuntijaluentoja, simulaatioita, ryhmätöitä, erilaisia kirjallisia tehtäviä ja tosi monimuotoisia muita työskentelytapoja. Eli varmasti jokaiselle on löytynyt joku semmoinen sopiva opiskelumenetelmä, mitä on käytetty. Mulle mieluisinta opinnoissa on ollut selvästi lapsiperheiden ja nuorten kanssa työskentely. Ja siitä olen nauttinut täällä sentrialla, että harjoitteluita on saanut suunnitella omien mieltymysten mukaan jo siellä sairaanhoitajaopintojen aikana ja nyt myös terveydenhoitajan vuonna. Parasta sentriassa on ollut se, että opintojaksoilla opettajat ja opiskelijat oppii tuntemaan toisiaan ja lisäksi opettajat on tosi hyvin tavoitettavissa. Ja remontin myötä myös sentrian kirjasto siirtyi tänne kampukselle, mistä opiskelijat on saanut kyllä todella hyvää hyötyä, kun on laaja kirjallisuus käytössä. Heille, jotka suunnittelevat hakevansa sentriaan, mä sanoisin, että tervetuloa sentriaan hakemaan maailman ihanin ammatti laadukkaassa opetuksessa.